No niin. Harjoiteltu on kesä, syksyä hyvän matkaa tästä. Ja harjoituksissa on ollut porukkaa ehkä vähän eri tavalla kuin viime kaudella. Miltä tämä tässä vaiheessa näyttää? No joo, siinä suhteessa ainakin paremmalta kuin viime vuonna. Nyt on treeneissä saatu ihan kentällistä treenejä melkein joka kerta kun on haluttu. Siinä mielessä varmaan joukkueen pelitapa on ihan hyvällä mallilla. Parannettavaa toki on jo alkukausi aina alkukausi. Varovaisin mieli lähdetään pelaamaan. Suomen Cupin ensimmäinen kierros on käyty 3 ottelua takana ja mitkä oli näistä vaikutelmat? No joo, se oli onneksi turnauksessa peli parani koko ajan. Ensimmäinen oli aika surkea, toinen jo ihan ok ja kolmas peli oli sitten ihan hyvää suorittamista. Tärkeintä oli sen jatkoon pääsy. Sielläkin sai taas uutta tietoa pelaajista, mikä on aina hyvä, mutta hyvä kun päästiin jatkoon. Sarjapelit alkaa huomenna vieraspelillä Griselsia vastaan. Mitkä on mietteet? No luottavaisin mielin lähdetään. Meillä on kokoonpanossa on varaamista valita, että suuri osa on terveenä, muutama on kipeänä ja loukkaantuneena. Siinä mielessä ihan hyvin. Ja katsotaan mitä sieltä tulee. Täysin pitää pelaa, että 2 pistettä otetaan. Ja reilu viikon päästä on Suomen Cupin seuraava kierros. Miltä se näyttää? No se näyttää ihan hyvältä, jos sinne asti katsoa. Pelataan ensin nämä 2 sarjapeliä, mutta kyllä se OIF vastustajana niin on erittäin mieluinen, että päästään heti pelaamaan kumman pelin. Viime kaudesta poikien osapeleistä päästään pelaamaan liigamatolla. Mitenkäs tämä vaikuttaa? No kyllä se varmaan parantaa peliä kummankin, että ketkä siinä nyt pelaa kaikki. Tuo parketti aina muutaman lisäpompun tuo ja matala se pallo pysyy paremmin hallussa ja tulee varmaan näyttävämpää peliä. Ja sitten viimeiseksi, mikä on ennuste Kummisen loppunumeroiksi? No numeroista en mielellään lähde arvuuttelemaan, mutta kyllä se vierasjoukkue sen vie. Kiitoksia. Kiitos.